Tuossa Block Partyn biisin aikana otettiin langan päälle asiantuntijoista asiantunteviin mies, joka todennäköisesti vetää moottorihevosellaan kohti valtatietä rakentamaan jonkunlaista boomia jonnekin päin. Onko linjoilla vanha kunnon aurinkokuningas Sulkungen eli Solkku? No joo, veljet, te tiedätte, numero kun näppäilee, niin solku lumia pidahtaa, kiitos tästä. Miten pakko heti kysyä, kun nyt tilanne on se, että siis Kari Jalosen maajoukkue aloittaa urakkaansa Karjala-turnauksessa tänä viikonloppuna. Tietysti tänä viikonloppuna sen myös päättää sen saman urakan, niin miten sä niin kuin näet tämän Kari Jalosen joukkueen rakenteen pelillisesti? No joo, pelillisesti mä näen, totta kai tämä on veli Jaloselle iso paikka, mutta mä rakentaisin tämän entisenä leijonakapteenina, mä pistäisin 3 osaan tämän Jalosen leijonat tällä hetkellä. Joo. Anna tulla vaan. Ja 1, goalie versus goalie, eli miksi Jalosen jengi ei treenaa molari vastaan molari pelaamista? Se on muuten hyvä kysymys. Ja sitten pointti 2, 4 passes breaks any defense. Miksi ei treenata 4 syötön hyökkäyksiä? Sekin on hyvä kysymys. Joo, ja veljet, 3. Hockey is a momentum game. Nostaen esiin 2 edellä mainittua kohtaa. Ei ihme, ettei täällä joukkueella ole momentumia. Mä nimittäin 227 maaottelua pelanneena entisenä maajoukkueen kapteenina. Mä häpeän. Veljet Rantanen ja Nyholm. Mä häpeän. Eli sä et nyt tässä Karjala-turnauksessa näe Kari Jalosen joukkueella olevan niin kuin kauhean suuria edellytyksiä nostaa pokaalia sunnuntaina? No joo, mä olen sen verran kova media. Meillä on nähnyt Jalosen leijonajoukkueesta en yhtään harjoitusta, en yhtään pelaajaa. Mä pystyn sanoa, että mä häpeän. On se huimaa. Jatketaan samalla teemalla. Itse asiassa mennään vähän isompaan kokonaisuuteen. Nythän tuleva viikonloppu on Suomi Hockeylle todella iso. Sen lisäksi pelataan Karjala-turnausta. Niin eikö siellä ole tämä puheenjohtaja-asia aika lailla tapetilla? Kalero Kummola ja bensamies Antone ottaa yhteen liittovaltuuston kokouksessa. Miten sä näet siis tämän Kalen tilanteen? Koska kyllähän me tiedetään, tai ainakin mulla on semmoinen vahva hiljainen tieto, että sä olit se mies, joka jo vuosia sitten käänsi Kalen pään jatkamaan näissä liitohommissa. No joo, tässä veljet, teillä on todellakin varma tieto siitä, että kuukautta todellakin Kalen taivutteli jatkaa jo vuosia sitten, kun herra itse harkitsi luopumista. Ja no joo, veljet, mä pikkusen avaan tätä peliä. Solkungen on puhunut kaikkien liittovaltuuston jäsenien kanssa ja on käynyt harvinaisen selväksi, että kenet nämä veljet oikeasti olisi halunnut liitonjohtoa. No joo, erillinen vaikea arvata, totta kai Solkku, mutta veljet, mulla on lahjakkuutta pikkusen muuhunkin ja tarjouksia pöytä täynnä, joista mä tänäkin aamuna jälleen valitsin parhaat päältä pois. Eli pikkusen pitää olla aika johonkin muuhun ja sen sijaan tässä tehtävässä jatkaa Kale ja tämä asia on pommivarma piste. Huikeet. Mites me puhuttu tästä, Rantasen Vesku haluaa kysyä sulta vielä tähän, kun me on Tepsistä puhuttu tänään aika paljon, tunnet tietysti kaupungin kuumat taskut, sä oot sen aikanaan perustanut ja rakentanut kirkon sinne ja kaikkea muuta, niin miten Vesku, ole hyvä? Me puhuttiin aikaisemmin lähetyksessä TPS:n alakulosta tällä hetkellä, niin kuinka monta harjoitusta Solkku tarvisi, että tässä juna menisi raiteille ja tulisi taas voittava rekordi? No joo, ensin totta kai Solkku ensinnäkin Turkuun, vanha kotikaupunki, siitä häkki täyteen saman tien. Muutama tiukka treeni saataisiin nämä ulkomaanpelit tosiaankin ymmärtämään lajista nimeltä jääkiekko. Ja tähän mä haluan sanoa, että siellä on Turun veljellä toimistolla Solkun numero, että lumia kun pirahtaa, niin pappa on hommissa. Mutta nyt veljet täytyy lopetella, mulla piippaa tosiaan lumia toista puhelua ja mä lähetän teille pari Solkukirjaa omistuskirjoituksella vielä tässä loppuviikon aikana niin kuin komplimenttina ja haluan teille antaa pikkuset eväät tähän loppuiltaan. Nimittäin veljet, tukkakeelillä taakse ja vastatuuleen ja sen jälkeen keep your eyes on the target. Loistava lopetus. Total Hockey Forever.